Niin nämä puut tässä meillä on noin 30 vuotta vanhoja. Ja Suomessa ja Pohjoismaissa ja pohjoisissa maissa, missä on talvi, on yleensäkin koivumahlaa juotu keväisin juuri siihen sen takia, että ihmisillä on ollut puutosta kaikista. No, tässä huomaa, että lumi on sulanut puun ympäriltä ja sitten tässä on terve puu ja tässä on riittävästi oksia ja tämä on noin 20-30 senttiä paksu. Nyt mä valitsen tästä paikan, noin 2-3 senttiä syvä reikä. Laitan tänne letkun sisään, jonka pitää olla välivuotoja. Ja nyt sitten kohta päästään maistamaan. Onpa hyvän makuista ja raikasta mahlaa suoraan puusta. No, se on terveellistä. Siinä on kaikki mineraalit, kivennäiset ja vitamiinit sellaisessa muodossa, että se imeytyy erittäin hyvin ihmisen elimistöön. Tämä ei vahingoita puuta, että se on niin pieni määrä siitä, mitä puussa virtaa sitä mahlaa. Ja tämä reikä on sen verran pieni, että se puu kasvattaa sen reijän umpeen on yhdessä vuodessa. Onpa hyvä makuista ja raikasta mahlaa.